Office 365 kielen vaihtaminen. Tästä sähköpostista mennään vasempaan yläkulmaan ripilään ja valitaan OneDrive. Ja sitten oikean yläkulman hammasratas ja sivuston asetukset. Täällä kolmas otsikko Site Administration -kohdasta otetaan tuo toinen Language Settings. Ja haetaan täältä Suomi. Finish ja viritetään alas ja OK. Ja nyt käydään katsoa vielä maakohtaiset asetukset. Ja täällä aikavyöhyke, haetaan plus 2, Helsinki. Ja maa-asetus Suomi, se löytyy muuten täältä F:n kohdalta, eli vähän erikoista paikasta tuosta. Ja nyt järjestelmä muutti lajittelujärjestykseksi Suomi kautta Ruotsi, mutta tämä ei toimi. Ja täällä pitää valita se ensimmäinen ylin kohta, eli yleinen. Ja loput asiat onkin sitten OK, eli painetaan OK. Ja nyt meillä on sitten myöskin maakohtaiset asetukset kunnossa. Kiitos.